Moro moro kaikille ja tervetuloa katsoa kaikki koripallosta kanavaa. Tänään on todella tärkeä päivä Suomikorikselle ja siksi tää onkin tosi tärkeä jakso mun mielestä ja mä oon halunnut tehdä tätä pitkään, mä vaan suunnittelin, että mikä olisi se paras ajankohta sille. Eli tänään on WNBA Draft ja Suomen tämän hetken potentiaalisin korispelaaja. Tyyppi, jolla on mahdollisuus olla supertähti. Draftataan tänään WNBA. Tiedättekö te jo, kenestä mä puhun? Toivottavasti tiedätte, nimittäin mä puhun Avak Kujerista. Eli tässä jaksossa me sukelletaan vähän syvemmälle siihen, että kuka on Avak Kujer. Tää sudanilais-suomalainen pelaaja Avak on ottanut korismaailman haltuunsa ja Suomen varsinkin. Eli Avak on tehnyt ihan ennennäkymättömiä suorituksia Suomikoriksessa ja muun muassa tuonut Suomelle niiden ensimmäisen virallisen FIBA-turnausvoiton alle 19V Susi Ladiesien EM-kisojen voitossa, kun ne voitti tosi kovan Kreikan finaalissa ja Avak averages joku 18,8 pistettä, yli 12 levypalloa ja sellaisia lukemia, mitä me Suomikoriksessa ei usein olla nähty. Susi Ladies voittikin tämän turnauksen. Mä mainitsen tämän turnausvoiton ja Avakin statsit siksi, että heti alkuun te, jotka ette ole niin paljon perehtynyt asiaan tai tiedä oikein kuka Avak on, ymmärrätte, että tämä henkilö on tullut muuttamaan Suomi-koriksen kulttuuria. Eli varmaan isoin korispelaaja, kuka Suomesta on nyt lähtenyt ulkomaille, Lauri ja Avak samoihin aikoihin vielä tullut ja nyt on tuomaskin Suomesta tätä laji todella kovaa ylöspäin. Mut nyt te syvennytään tähän kysymykseen. Eli kuka on Avak Kujer? Eli mä sanoisin, että mun oma game on se, että mä oon tosi monipuolinen ja sitten niin kun osaan lukea tosi hyvin peliä. Ja sitten mitä mun pitäisi kehittyä, niin varmaan se fyysisyys, että tuolla tuplaimpeassa on niin paljon fyysisiä pelaajia, että sanoisin vaan se fyysisyys ja sitten haluaisin niinku oppia uusia liikkeitä, joita voisi niinku käyttää omassa pelissä. Momento per andare a più 9. Intanto ci punisce Kujer. Trucco, poi si riparte da Romeo. Ancora Santucci con 5 secondi. Kujer, segno. 10 secondi. Ci prova Marzia Tagliamento da 3 punti. Incredibile, il pallone esce ma arriva di gran carriera. Avak Kujer a chiudere. Avak Iba Kujer syntyi 19. elokuuta 2021 Kairossa, Egyptissä. Mut sit muutti noin 2-vuotiaana Suomeen Kotkaan. Avak oli jo tosi nuorena paljon pidempi kuin muut saman ikäisensä tyypit. Avak onkin puhunut siitä, miten hänen selkeä erilaisuus oli nuorena vaikeeta. Elikkä Kotkassa asuu noin 50 000 ihmistä ja voin luvata, että kukaan ei ole ollut niinku Avak. Eli one of a kind. Avakilla on 6 sisarusta, ja voin uskoa, että tää on lisännyt paljon sitä kilpailuviettiä, mikä Avakissa tänä päivänä nähdään. Avak on itekin kertonut, että ei se nuorempana miettinyt WNBAta, vaan enemmän keskittynyt niihin päivän pieniin kilpailuihin, niin kuin kuka sitoo niiden kengännauhat nopeiten ja tälleen. Tällaisessa ympäristössä kasvaminen on sit antanutkin Avakille tosi hyvät avaimet tähän korismaailmaan adaptoitumiseen. Elikkä just kilpailuhenkisyys, joukkuepelaaminen, sellainen ihmisten kanssa toimeen tuleminen kumpuu varmasti myös siitä, että Avakilla on ollut paljon sisaruksia, paljon kilpailua, paljon sellaista erilaista sosiaalista kanssakäymistä kotona. Avakin kasvattiseura on kotkalainen Pelikarhu ja Avak on listattuna tällä hetkellä sentterinä. Mä itse henkilökohtaisesti sanoisin, että mä en voi laittaa Avakin sentteripaikan pelaajaksi, koska she can do all things, niin kuin mä oon tottunut sanoa.
Eli Ava pystyy handlaa palloa heittämään, on uskomaton puolustus päässä, niin kuin voi olla, että se on sen paras asset, mutta sitten myös hyökkäyksessä Ava on pysäyttämätön. Eli Nikola nähty, se on heittänyt ihan sairaat kolkkipelejä, eli kun se teki sen career high 47 pistettä, se taisi tiputtaa 7-9 kolkista sisäisiin matsissa, eli yeah, she can shoot. Tämän lisäksi Ava on Suomen joukkueessa tuonut palloa paljon ylöspäin itse, eli pelannut pointtiin, mutta sitten jos sille on tarve, anna Avakille postiin se pallo, and she will get buckets for you. Tämän lisäksi Avakilla on syöttötaito hallussa ja kokonaisvaltaiset taidot kuvaa mun mielestä tosi hyvin tämän nuoren tähden pelityyliä ja taitoja. Ja vielä korjaukseksi tähän toi matsi, mistä mä puhuin, oli, että Avak heitti 8 kolkkia 9 sisään, tiputti 47 pistettä ja 19 levyä. Kokonaisvaltainen is what I'm talking about. That's crazy. Suomen kansa sai tästä kokonaisvaltaisuudesta hyvää esimerkkiä, kun Avak Kujer ja Suomen Susileilis pelas Ukrainan kovaa joukkuet vastaan. Ja vaikka tässä matsissa ikävä kyllä se tappio tuli, eli nähtiin Ukrainan kokemus toi niille selvän edun Suomeen vastaan, niin Avak teki kaikkea. Toi pallo ylös, oli postissa, syötteli, näki miten epäitsekäs pelaaja Avak on, ja tämän lisäksi defensively, she's a monster. Loppujen lopuksi Avakil oli tässä matsissa 30 pistet, 14 levyä ja 4 syöttöä, jotka ei edes anna oikeutta sille, miten dominoiva ja iso presenssi Avak tässä matsissa tosiaan oli. Ja mä toivon, että näitä matseja tulee nyt tulevaisuudessa näkee paljon lisää, ja tiedänkin, että tullaan. Susileidisillä on tosi hyvä mahdollisuus nyt oikeesti päästä kilpailemaan maailman kärkijoukkueiden kanssa niistä sijoituksista. Mä uskon, että tämän supertähden ja vakuuttavan Corin kanssa Suomen Susileidis-joukkue pystyy oikeesti tekemään isoja juttuja maailman koripallossa. Niin kuin ne tekikin alle 19-vuotiaiden EM-kisoissa, eli voitti koko jutun. Kyllä mä näen Suomi-koriksen tulevaisuuden tosi kirkkaana. Et mun mielestä meillä on tulossa tosi paljon lahjakkaita pelaajia ja niinku varsinkin nuoret pelaajat, mitä mä oon nähnyt, niin tosi potentiaalisia ja ollaan pärjätty tosi hyvin just kansainvälisellä tasolla. Et kyllä mä uskon, että tosi kirkas tulevaisuus tulee olemaan. Eli niin kuin mä mainitsin, Avak pelaa myös naisten korismaajoukkuessa ja on iso valopilkku tälle Suomen koriskenelle kokonaisuudessaan. Eli mä uskon, että Avak tulee tuomaan Suomikorista eteenpäin todella paljon, saman tavalla kuin Lauri on sitä tehnyt ja mitä kaikki korispelaajat Suomessa koittaa tehdä. Mutta tällainen tähti kuin Avak Kujer, joka haluaa myös selvästi tuoda tätä lajin kaunista sanomaa Suomeen, on tosi hieno nähdä. Avak nimettiinkin 2018-2019 Korisliigan kehittyneimmäksi pelaajaksi. Ja siitäkin ajasta Avak on kehittynyt todella paljon. Kujer itse puhuu siitä, miten se on osannut donkkaa 15-vuotiaasta lähtien. Mä voin kertoa legit toi ihan sairas asia, koska mä oon suunnilleen saman pituinen kuin Avak. Ja mä sain donkattua ekan kerran tyyliin 17-18-vuotiaana, ja se vaati paljon. Avak on ollut donkkailemassa 15-vuotiaasta lähtien like crazy, ja kertoikin, että se on ollut usein sellainen juttu, millä se on saanut salin hyped up, ja että se on ollut kiva nähdä. Mut tosiaan, nykyään Avakin gameja aina on ollutkin paljon enemmän kuin vaan donkkailu. Eli tää high flyer nopeus, mitä Avakin on, on yksi sen tosi vahvoista aseista, mut se ei ole lähellekään ainut. Vaan Avak pystyy tehdä moni asioita siellä koriskentällä, vaikka ei oiskaan pelissä yhtään donkkii. Tästä esimerkki on se, että Avak on myös naisten korisliigan kaksinkertainen torjuntakuningatar. Eli 2 vuotta putkeen teki eniten blokkeja koko naisten korisliigassa. That tells you about the defense. Hyökkäyksellisiä statseja mä oonkin jo kertonut tossa.
Oikeesti, tästä draftista on tulos ihan sairas. Kujerin sukujuuret on Etelä-Sudanista, ja Kujerin perhe päätti lähteä pakoon Etelä-Sudanissa silloin olevaa sisällissotaa. Kujerin perhe muutti Egyptiin Kairoon, missä Avaksit syntyikin, mutta jo 2-vuotiaana muutti sitten Suomeen Kotkaan, mistä se tarina sitten tunnetaankin. Eli veljiensä ja pelikarhun kautta pääsi koriksen makuun ja se matka onkin lähtenyt räjähtävästi. Vuonna 2017 Kujerin perhe muutti Kotkasta Vantaalle, jotta Avaks saisi uusia ja haastavempia haasteita tällä koripallourallaan. Niin kuin monen muunkin tarinassa, Mäkelän rinteen urheilulukio oli oiva tilanne Avakille kehittää sen gamea ja löytää uusia tasoja pelistä. Vuoden 2019 joulukuussa Ava Kujer sai paljon ehdotettuja stipendejä Yhdysvaltojen yliopistoista, mut hylkäsi ne kaikki ja päätti mennä suoraan ammattilaiseksi Eurooppaan, Italiaan. Ennen Eurooppaa lähtöä kuitenkin, esim. 16. tammikuuta 2020, Kujer teki Tapiolan Honkaa vastaan tämän uskomattoman pelin, mistä mä puhuin. Eli 8-9 kolkista, 47 pojoa, 19 levyä. Tää 47 oli Avakin career high, ja Avak oli selvästi hitannut her prime. Ja tää on vasta ihan alussa, miettikää miten nuori pelaaja ja miten isoja haasteita on vielä edessä. Tää 47 pistelukema oli isoin pistemäärä, mitä oltiin nähty naisten korisliitossa 17 vuoteen. She's a game changer, people. Sit alko uudet tuulet puhaltaa. Eli kesäkuussa 2020 Ava Kujer sainas Italiaan. Virtus Eirene Regusan on Italian pääsarjaa pelaava yksi parhaista joukkueista siellä. Ja sinne Avaksit sainaskin. Mä uskon, että tää oli tosi hyvä muuvi Avakilta ja se sai paljon uutta kokemusta ihan erilaisia ammattilaisia vastaan. Eli WNBA-pelaajien parhaimmistoakin pelasi Italian pääsarja tässä vaiheessa. Ja monet niistä huomasikin Avakin. CBS Sportsin mukaan Kujerilla on eniten potentiaalia kaikista näistä tämän päivän WNBA Draft-pelaajista. Ja mä oon tässä täysin samaa mieltä. CBS Sports myös painottaa, miten Kujerin räjähtävyys, nopeus, atleettisuus, kaikki nämä on todella harvinaisia ja tällaista ei nähdä usein. Eli Ava Kujer on once in a lifetime player. Sillä on fyysiset, mutta myös henkiset taidot just siinä paikassa, missä tähtipelaajalla ne pitääkin olla. Mä uskon, että nämä WNBA draftaajat tulee näkemään tämän. Eli jos Avakki ei valita ykkösenä, niin se tulee olemaan virhe, koska ihmiset on nähnyt yliopistopelaajia enemmän, niin ne luulee, että ne on ne parhaat pelaajat. Mut mä kerron teille, it's Ava Kujer. Sen pitäisi olla ykköspikki vaan jo tämän potentiaalin takia. Ja sit kun sä vielä näet sen mindsetin ja sen vaikuttajuuden, ei vaan koriksessa, vaan myös koriksen ulkopuolella, mitä Avak harjoittaa, niin sä et voi valita ketään muuta ennen sitä tässä draftissa. No, tänä iltana nähdään, tehdäänkö oikeita valintoja siellä. Kyllä mä sanoisin, että mun rohkeus tulee siitä, että tää on niinku mulle tosi sydänläheinen asia ja se vaan tuntuu niinku tosi oikealta ja luonnolliselta, niin kyllä mä sanoisin, että silleen se rohkeus sitten kertyy. Se on mun mielestä tosi tärkeä, että vaikuttaa niinku maailmasta vasemmin vääryksi, että vaikka tuntuukin siltä, että yksi postaus ei saavuta niin koko maailman ihmisiä, niin se saavuttaa niin kuin pienen ryhmän ihmisistä. Ja kyllä se oikeasti niin kuin on tosi iso asia. Että kyllä mä aina pyrin niin kuin postaa sellaisia posteja, mitkä voisi auttaa parantaa sitä asiaa. Niin kuin mä tossa vähän aikaisemmin mainitsin, nämä kaikki korisjutut, statsit, taidot on tosi tärkeitä ja hienoja asioita Avakissa. Eli Avakin kyky skorata, syöttää, puolustaa, peli rakentaa muutenkin, all that koripallos on tosi hienoa. Eikä tää ota siitä mitään pois. Mut tässä lyhyessä ajassa, mitä mä oon Avakkiin seurannut, mä oon huomannut, että tärkein asia hänessä itse asiassa on se, miten hän puhuu ääneen oikeista asioista tässä maailmassa. Eli mäkin tiedän YouTube-kanava ja IG pyörittäneet, että se voi olla vaikea hetki, kun tulee jotain asiaa, minkä ajattelee olevan tälleen tai tolleen, ja sit siitä pitäisi puhua ääneen. Avak ei tätä pelkää, ja on tosi rohkeasti, intellektuaalisesti
ja hyvin puhuu asioista, jotka häntä ja koko maailmaa pitäisikin haitata. Eli meidän maailmassa on paljon vääryyksiä, joista ihmiset ei puhu. Ava Kujer ei ole yksi näistä ihmisistä, joka ei puhu, vaan päinvastoin tuntuu etsivän informaatiota ja asioita, miten tätä maailmaa voi parantaa ja kirjoittaa ja puhuu ja jakaa niistä linkkejä tosi, tosi hyvin Instagramissa. Mä esim. Ihan itse henkilökohtaisesti tiedän paljon enemmän monista asioista liittyen rotuun, sukupuoleen, uskonnon vapauteen, joista mä en tietäisi, jos mä en seuraisi Ava Kujeria Instagramissa. Mä ihailen tällaista piirrettä koripallopelaajassa niin kuin kokonaisuudessaan ihmisessäkin tosi paljon, joka ei pelkää ottaa vastuuta ja luottaa omaan näkemyksensä meidän maailmasta. Se ei ole vaan poliitikot, joiden pitää puhua asioista, vaan se on nimenomaan me ihmiset. Ja se on tosi hienoa, kun on ihminen, joka on elänyt tietynlaisen elämän ja nähnyt tietynlaisen struggleen ja vaikeuksiin, joka haluaa ottaa kantaa itsensä ja muiden puolesta näissä asioista. Ja avakon yksi näistä ihmisistä. Eli tärkeämpää kuin kaikki nämä koristaidot ja kaikki nämä asiat, mistä mä puhuin aikaisemmin, on mun mielestä se, miten Ava Kujer on sydän auki, woke ja puhuu oikeita asioita meille ihmisille. Asioita, missä me voidaan oppia niin paljon ja on varmasti itsekin valmis oppia niissä. Tää tulee muuttaa maailmaa ja sehän on mitä me halutaan. Muuttaa asiat, jotka toimii niin väärin tämän pallon päällä, paremmin toimiviksi systeemeiksi. Eli kiitos siitä tosi paljon Ava Kujer, sä oot inspiraatio. Changing the game on the court and off the court. That's beautiful. Eli kokonaisuudessaan mun mielestä Avak on edelläkävijä suomalaisessa koriksessa siinä, mitä se haluaa tuoda sitä ylöspäin. Ja sit myös ihan maailman muuttajana, asioista puhujana, informaation jakajana, vaikuttajana. Avak on edelläkävijä, koska Suomi-urheilussa sitä ei niin usein, varsinkaan näin rohkealla tavalla nähdä. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää tosi paljon sua, Avak, että sä vastasit näihin muutamaan kysymykseen ja autat meitä tutustua suhun vielä vähän paremmin. Kiitos tosi paljon, Avak. Tänä yönä se alkaakin. WNBA Draft. Kannattaa alkaa seurata tätä uskomaton sudanilais-suomalaista pelaajaa ja kannustetaan Avak WNBA:n huipputähdeksi. Kiitos paljon sulle, että sä katsoit tämän videon. Muista käydä seuraa Avakia Instagramissa ja käy kertoa sille, mitä paljon sä supportaat sen uraa ja juttuja, mitä se tekee. Mä lupaan, ihmiset ei kuule tollasia asioita liikaa. Tässä vaiheessa hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, muista painaa tykkää-nappia. Käy ihmeessä tilaa tää mun kanava. Käy tsekkaa mun Twitch ja liity meidän Discord-community, niin saat messis kaikessa, mitä koripallossa tapahtuu. Meitsi on Janik, tää on Kaikki koripallosta. Nähdään taas ensi videossa, people. Moro!